Esittelen tässä kolme eri karttapalvelua. Tässä ensimmäisessä voimme nähdä merivirtauksia, tuulia, hiilipäästöjä ja hiukkaspäästöjä. Voimme yhdistää nämä myöskin muihin ominaisuuksiin. Näemme tässä tuulivirtauksia maan pinnalla ja valitulla korkeudella. Voimme myös yhdistää tämän lämpötilaan. Tässä näemme hiilidioksidipäästöjä. Ja tässä näemme hiukkaspäästöjä. Taustatietoa menetelmistä ja datasta löytyy täältä. Tässä toisessa karttasovelluksessa näemme myös hiilipäästöjä, mutta voimme yhdistää tämän aikajanaan. Eli valitsemme tästä halutun vuosiluvun ja näemme kokonaispäästöt. Voimme myös valita maan ja sen osuuden kokonaispäästöistä. Ja tällä palvelulla voimme nähdä napajäätikön koon eri ajankohtina. Valitsemme tästä vuosiluvun ja päivämäärän ja näemme animoituna jäätikön koon ja näemme sen myöskin 4 kilometreinä. Jos jokin näistä palveluista ei toimi sinun esivalitulla selaimella, kokeile sitten jotain toista.